Millä lailla sä hermostut? Mä menetän malttini. Huudatko vai heitätkö tavaroita vai? En mä enää heitä tavaroita, mutta kyllä mä korotan ääntä, huudan ja sit mut tulee tunteita esiin. Eli mä saatan itkeä ja tota noin niin. Vähän sama asia kuin, että tuleeko hammaslääkärille reikiä hampaisiin, niin kyllä mullakin on niin se mahdollisuus aina välillä tehdä sellaisia mokia, että mä toimin juuri eri tavalla kuin mitä mä oon esimerkiksi valmennuksessa yrittänyt muita ihmisiä tukea toimimaan, että oppinut heiltä, kuinka loistavia ratkaisuja he on löytäneetkään, niin välillä mä itse mokaan. Niin mä ajattelin, että oot oppinut heiltä, kuinka hermostuu. Ei, vaan just semmoisia oivalluksia, että miten asioita voi tehdä toisin. Ja siinähän hirveän tärkeää näissä tämmöisissä hermostumisissa on sitten se näkökulman niin kuin vaihtaminen. Vaikka jälkeenpäin rauhoittuneena niin kun katsoo sitä asiaa hikkasen eri vinkkelistä, niin huomaa, että jopa siinä omassa hermostumisessa voi olla joko jotain ihan huvittavaakin, jotain ihan koomista. Tai sitten niin, että näkee sen asian toisen näkökulmasta ja silloin on musta aika kiva, että voi pyytää anteeksi. Koet sä epäonnistuneessa, kun sä hermostut? Apua, tämä on mun duuni, ei mun pitää. Se on aika vapauttavaa, ettei ole sitten sellaista niin kuin mielenöntä vaatimusta itseään kohtaan, että tulisi olla jotenkin täydellinen, koska eihän valmentaja ole sellainen, joka on itse täydellinen, vaan se on kiinnostunut niistä asioista, joissa ihminen haluaisi muuttua ja jota hän pohtii. Niin se on aika hirveetä. Ajattele vaikka, jos sulla olisi ihan täydellinen äiti, niin olisiko kiva kehittyä ja kasvaa naisena ja tulla itseään. Se epätäydellisyys tässä on mun mielestä juju.